А мина служба в Україну, гей, гей, розвеселимо. Kanssa, jotka ovat päässeet pommisuojista takaisin normaaliin elämään. Tänä isänpäivänä me rukoilemme erityisesti isänsä menettäneiden ukrainalaisten lasten puolesta. Älköön olko murheelliset, teillä on yhteinen taivaan isä. Ja jokainen nämä sytytetty kynttilä, ne symbolisoivat henkensä menettäneiden ukrainalaisten sielujen kauneutta. Ensi kesänä sota toivottavasti loppuu ja aloitamme Ukrainan jälleen rakentamisen. Meillä Suomessa sodan jälkeen syntyvyys oli niin iso, että hankittiin 4. lapsi isänmaalle. Ukrainalaiset tulevat olemaan yksi Euroopan unionin suurin kansa ja rakennamme ukrainalaisten kanssa yhdessä parempaa tulevaa Euroopan unionia. Kherson is free. People have released from bomb shelters. God bless Father Ukraine on this Father Day. Kherson is free. Die Menschen freuen sich ohne Ahnung die Bomben. Kherson est libéré et les soldats de Ukraine rigolent ensemble toute la population là-bas. Rukoilemme myös Ukrainan kansallisisien puolesta, jotka taistelevat kauniin huomisen puolesta. Saksalainen laulu hieman rauhaa, ein bisschen Frieden. Wie eine Blume am Winterbeginn, so wie ein Feuer im eisigen Sinn, wie eine Puppe, die keinem mehr mag. Fühl ich mich an manchem Tag, dann seh die Wolken, die über uns sind, und höre die Schreie, die Vögel im Wind, und singe auch manchmal die Dunkel, mein Lieb, und hoffe, dass nicht gesieht,
ein bisschen Frieden, ein bisschen Liebe, ein bisschen Freude, nicht zu oft weinen. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Träume, ein bisschen Wünsche, das wünsch ich mir. Slava Ukraini! Kiitoksia.